Moikka kaikki, tervetuloa kanavalle. Yhdysvallat varoittaa Euroopan terroriskuista, myös Suomi mainittu. Yhdysvaltojen ulkoministeri varoittaa Euroopan matkustustiedotteissa kohonneista terroriskujen riskistä, etenkin joulun ja uuden vuoden aikaan. Terroristijärjestö IS uhkailee Vatikaanilla tuoreilla propagandakuvilla. Yhdysvaltain ulkoministerin Europe Travel Alert. Matkustustiedote varoittaa Euroopan kohonneista terroriskuriskistä etenkin joulun ja uuden vuoden lomakauden aikana. Tiedotteessa mainitaan Ranskaa ja Venäjällä, Ruotsissa, Isossa-Britanniassa, Espanjassa ja Suomessa tapahtuneet iskut. Sen mukaan näissä maissa tapahtuneet iskut osoittavat, että terroristijärjestöt, ISIS ja Al-Qaida sekä muuta vastaavat tahot pystyvät suunnittelemaan ja toteuttamaan terroriskuja Euroopassa. Tässä tiedotteessa ei mainita, että Turussa tapahtunut terrorisku ei ole mikä järjestö ottanut nimiinsä. Kohteena turistikohteet. Tiedotteen mukaan ääriainesten kohteena ovat edelleen matkailijoiden suosimat kohteet, liikenteen, solmukohdat, ostoskeskukset ja torit sekä paikalliset hallintorakennukset. Yhdysvaltojen ulkoministeri mukaan myös hotellit, klubit, ravintolat, kirkot, puistot, massatapahtumat, koulukeskukset, lentokentät ja muut niin sanotut pehmeät kohteet saattavat olla terroriskuja kohteena. Ministeriö kehottaa kansalaisia olemaan erityisen valppaina näissä kohteissa. Suomi mainitaan yhtenä esimerkkinä terroriteon kohdemaasta Yhdysvaltojen ulkoministeriön Euroopan matkustusvaroituksessa. Kuva Turun kauppatorilta elokuisen pulkoniskun jälkeen. Maakohtaiset tiedot. Suomi mainitaan tiedotteessa yhtenä esimerkkinä maasta, jossa on tehty terrori-isku. Yhdysvaltojen ulkoministeri kuitenkin kehottaa kansalaisiaan tarkastamaan kunkin matkakohteen matkustustiedotteen ennen matkalle lähtemistä. Suomen osalta mainitaan yleisellä tasolla, että luotettavien tietojen mukaan terroristiryhmät jatkavat mahdollisia hyökkäyksiä Euroopassa. Amerikkalaiset tietojen mukaan Euroopan maiden hallitukset tekevät toimenpiteitä terrorismin ehkäisemiseksi. Mutta tästä huolimatta, kaikki Euroopan maat ovat haavoittuvaisia ylikansallisten terroristijärjestöjen iskujen vuoksi. Kontakti.fi. In a terrorist call to attack the Vatican at Christmas, a prominent pro-ISIS group reveals an online poster tonight. A man driving towards St. Peter's Basilica, a gun on the passenger side. The message, terrifyingly simple, Christmas blood, so wait. They think of themselves as fighting a latter-day crusade against all of Christendom, all of the West. It's us versus them. It's a struggle of civilizations. There is no twain where the two shall meet. Analysts say ISIS, almost completely defeated on the battlefields of Iraq and Syria, is seeking to capitalize on recent vehicle attacks committed by ISIS followers, like the deadly strike in New York on Halloween. The group has also exploited high-profile holiday attacks, either directed by ISIS or carried out by its followers. The truck ramming assault on a Christmas market in Berlin last year, which killed 12 people, and the 2015 mass shooting at a holiday party in San Bernardino, California, which left 14 people dead. In this latest threat, superimposed in the rearview mirror, ISIS also seems to use an image of one of its best-known and notorious figures, Jihadi John, the British executioner who presided over the beheadings of American and British hostages. It's only right we continue to strike the necks of your people. ISIS's propaganda star, who was killed in a drone strike 2 years ago. What better way to signpost the menace that they still represent than having the ghost of this world-famous jihadist, this native-born son of England, appear in a propaganda piece, a poster? During any given day over the holidays, there could be tens of thousands of people cramming St. Peter's Square. Security is tight, but terror experts say an ISIS sympathizer could try to get a vehicle past a checkpoint, or could smuggle knives or bludgeons in. Another risk, a popular pope who loves to spontaneously wade into crowds. A man who a former Swiss guard says his security can't hold back. No, you don't. You try to work with the pope and see what he wants to do, and then adapt and provide the best security that there is. The security is not what leads the pope. It's the pope that leads the security. Again, the pope is doing his ministry, and that needs to be optimized. And that's what a pope is all about. The security can be optimized around his activities. So you don't ever tell the pope, sir, you cannot go do that? No,